No terve, esimieshän se täällä taas. Otatko tehtävän vastaan? Sori, ei pysty. Mä oon menossa kaverin kanssa leffaan. Sori. Mä oon vähän kipeä. En mä nyt. Hei, Vena, mun loppu ihan just akku. Ja hei, apu, sori. Sori, en mä nyt pysty, kun mä venään, että mun laavalamppu tekis jotain. Joo, kyllähän se passaa, kunhan mä löydän pois täältä. Moro. Moris. Pääsisikö tuolla koeajolla? Se kyllä käy vallan mainiosti. Mahtavaa. No niin, tässä on tsekkilista, niin ei muuta kuin laita kone käyntiin. OK, polttoaineen määrä, mistä se leviää. PA Hanaps, mistä hän löytyy? Täällä. Nolla nolla neljä lähdössä lentoon. Kaikki pois alut. Hyvä. Noin. Apua. Näinhän me noustaan. Ei tää ehkä ole edes niin pahaa, mitä mä oon. Ei. Mä oon pelottaa koko ajan joku omia aukia. Ei tässä on. Ja nyt sä lennät ja koita lentää tuota 7-5 vaikka siinä. Miten? Ja tuota... Siis mä vaan on näin. Niin, sä nyt lentelet siinä. Apua! Herra Juma! Mä en tiedä, tää tuntuu aika. Työnnä vähän nokkaa alas, me mennään aika jyrkkää ylös. Työnnä noin, huomaat, että... Tää on hyvä. Tuntuu siltä niinku tää lentokone, että tää ees niinku liikkuis. Kyllä se liikkuu. Hyvä sen, kun lentelet vaan siihen. Mä kattelen maisemia. Näetkö sä tosta niinku eteenpäin? Tästä ikkunasta? Niin. Mä en. No ja, kun mä en näe oikeesti paljon pitkään. Joo. No. Ei oikeastaan pelota ees. Hyvä, joo. Lentäjä S. Kyllä. Kaikki niin pienen näköistä täältä. Niin se on, joo. Siis silleen tosi jännä, että mä esimerkiksi pysty kattoo yhtään niinku parvekkeelta alasta huimaa ihan hirveästi, mutta kai täällä niinku jotenkin... Ei näy tästä. Joo. Ja nyt se lähtee vähän se tippumaan se nokka sieltä, niin sun pitäis pikkusen vettä, niin kuin huomaat, että me ollaan menossa kohti maata, eikö? Noin. Sä joudut silloin vähän vetämään. Kyllä, nyt saa tuntua hirveeltä. Hyi saakeli. Nyt tuo sakkausvaroitin huutaa. Sitten kun me vielä vetään tästä, nythän se haluaa lähteä alaspäin. Ja noin. Ja sieltä lisääntää rauhallisesti ja... Täällä on oikeesti kyllä niin nätiin, tai sille jotenkin tosi nätiin näköistä, kun katsoo täältä yli. Kyllä. Tai mistä me niinku noustiin? Mistä me noustiin? Tuolta. Sitten lähdetään menemään tosiaan alaspäin, niin voit vaikka vähentää tuota tehoa tosta, niin sillain, että tuossa on vaikka 40. No. Ja voidaan mennä vähän reippaamminkin alaspäin. Työnnetään tästä vaan näin. Hyi, tuntuu ihan hirveeltä, hyi saakeli. Siinähän se kiitotie on, eikö? Kyllä. Aamusuo liikenne, Oscar, Mike, Echo, myötätuuli, 3-0 välillä. Läpilasku, hyvä. Läpilasku. Loppulasku. Noin. Noin. Ei se ollut niin paha. Hei. Tuli oikein mukava. Kyllä. Siis toi oli oikeesti tosi mukavaa. Mä ajattelin, että toi olisi ihan hirveetä. Tai että jotenkin olisi hirveä semmoista epämukavaa, mutta toi oli tosi mukavaa. Ja näytti tosi kauniilta, mutta siis se oli... Ehkä kaikista hämmentävintä oli se, että kun tuntui, että edes niin kuin olisi liikkunut. Tehtävä suoritettu.